Moi, Tube. Tänään, koska on vappu, ajattelin sen kunniaksi tähän aikaan julkaista teille kauhutarinan, jonka olen itse tehnyt. Saatte lisää tietoja minulta tähän liittyen videon lopussa, mutta nyt nauttikaa videosta. Olin kaverillani yötä. Kaverini vanhemmat menivät kello 8 illalla 2 tunnin työkokoukseen. Minä ja kaverini tehtiin popcornit ja katsottiin kauhuleffaa. Yhtäkkiä keittiön ikkunasta kuului pamaus. Me menimme katsomaan ikkunaa. Näimme ikkunan takana noin 2-metrisen mustiin pukeutuneen ihmisen, jolla oli veitsi kädessä. Otimme siitä kuvia niin kauan puhelimella, että akku loppui. Meillä ei tullut mieleen soittaa poliisia, mutta tajusin sen vasta kun akku loppui. Oli kulunut jo 1 tunti ja 46 minuuttia. Kuulimme oven takaa tosi kovan pamauksen. Kun menimme katsomaan ovea, se oli murrettu. Tajusimme heti, että hän oli tullut sisälle ja etsii meitä, mutta onneksi kaverini talo oli ihan kuin labyrintti, joten hänen on vaikea löytää meidät. Menimme kylpyhuoneeseen ja lukitsimme oven. Se outo mies yritti murtaa kylpyhuoneen ovea. Se oli jo 1 iskusta kiinni, että ovi kaatuisi, mutta justiinsa kaverini vanhemmat tulivat kotiin ja outo mies karkasi ikkunasta. Latasin omaan puhelimeni ja näytin kuvat kaverini vanhemmille. He sanoivat, että mies oli mielisairas ja painut mielisairaalasta. No niin, eli tähän sitä tietoa, että te voitte lähettää sähköpostilla mulle noita omia pelottavia kokemuksiamme, ne, jotka mä sanon teille videolla. Ja sitten niin, että te voisitte sitten oman unelmanne kertoa sähköpostissa mulle, niin lähettäkää vaan sähköpostilla vaikka joku teidän unelma, niin mä teen siitä tarinan. Ja sanokaa samalla, kun lähetätte oman pelottavan kokemuksenne, jos haluatte pysyä nimettömänä tai nimellisenä, mutta ei muuta sen tämän videon tähden. Se olisi moikka moi ja moi moi.